No niin, nyt taitaa näkyä. Onko näin? Näkyy. Joo, hyvä. Eli tosiaan Ekkot, elämän suola. Ainakin itselleni ne on ollut elämässäni sellainen kantava voima aina. Tähän kuvaan mä oon antanut tekoälyn hahmotella näitä joitakin lapsuusaikani kiinnostuksen kohteita samaan kuvaan. Eli siinä näkyy vähän, mä pompin tuolla tuollaisessa pelimaailmassa. Pelit kiinnosti ja sitten dinosaurukset oli mun lapsuuden sellainen ensimmäinen kiinnostuksen kohde. Ja vähän myöhemmin tuli Japani ja sitten vielä Kiss-yhtye siinä hieman myöhemmin, mutta mennään niihin tarkemmin kohta. Eli samalla kun voitte tässä ihailla kuvaa mun Kiss-huoneesta, jonka mä oon rakentanut mun kotiin, siinä on laittanut kokoelmat ja muut, niin voin... Toi ihan editsevästi tuossa teidän. Näkyykö se täällä kaikella toi? No. No niin, nyt mä näen hieman, ei tarvitse omaa pärstää katsella. Heti tuli vähän traumatisoinut olla. Joo, eli tässä jo sanoinkin, että mikä niiden rooli on, niin ainakin omassa elämässäni sitä roolia voisi vähän niin kuin jotkut ihmiset niin kuin on verranneetkin, että Ekko on autistille vähän kuin neurotyypilliselle rakkaussuhde. En tarkoita tällä sitä, etteikö autistitkin kaipaisi ihmissuhteita ja rakkaussuhteita, mutta joskus tällainen kaiken kattava erityisen mielenkiinnon kohde voi ajaa samaa asiaa, ja toisaalta jos satut olemaan ihan oikeasti ihmissuhteessa, niin Ekko saattaa jopa tulla tähän väliin, joka on ehkä tässä seuraus lukee Ekko, uhka vai mahdollisuus, niin harvoja uhkia ekkoilussa näen, mutta tämä on kyllä ihan selkeä uhka ainakin ollut mun omassa elämässäni, mutta pahoitteluni kaikille naisille, kun joudutte väistymään kiinnostuksen kohteiden tieltä, mutta joistain asioista elämässä ei voi tinkiä. Eli hyvinvoinnista ja terveydestä, ja katson, että ne harrastukset on siinä mutkattomampia keinoja käsitellä omaa hyvinvointia kuin ihmissuhteet. Mistä on pieni? Siinä näkyy myöskin mun toista kokoelmaa, eli kivikokoelmaa. Se on myös sellainen, mitä mä oon lapsesta saakka harrastanut, että kun lähdettiin vanhempien kanssa automatkalle tuonne vaikkapa Tanskaan, niin kun tultiin takaisin, niin oli auton peräpää niiasi nätisti, kun oli konttipuolillaan kiviä ja muita meren aarteita. Ja niistä on suurosa mun vanhempien pihalla nyt, mutta kauneimmat on näistä kotiin laittanut. Mikä on tyypillistä ekkoille, nämä tulee ihan tuolta diagnostiikasta, että puhutaan, että tämän kiinnostuksen kohde pitäisi olla intensiivinen. No niinhän se on intensiivinen, ja siitä on hyöty se, että valtavia määriä tietoja ja taitoja saattaa karttua ihan lyhyessä ajassa. Ja aikaisemmin puhuttiin siitä, että se erityiskiinnostuksen kohteen pitäisi olla jotenkin erikoinen. Ja joillain autisteilla nyt tietysti aika erikoisia onkin, mutta mun mielestä mulla on esimerkiksi aika tavallisia nuo. Esimerkiksi tuossa mainitut dinosaurukset on aika yleisiä, ja Japanistakin on monet autismikirjon ihmiset kiinnostuneita, Kiss-faneja on maailman ympäri vaikka kuinka ja paljon, mutta mulla ehkä enemmän on näkynyt just se, että ne kiinnostuksen kohteet on ollut niin mukaansa tempaavia, ja niihin on kulunut niin valtavasti aikaa, ja siihen liittyy kaikenlaista keräilyä ja luokittelua ja tämmöistä, että se on mikä on tehnyt siitä ehkä sellaista NS-autistista siitä mun harrastamisesta, eikä niinkään se, että ne olisi sinänsä kovin niin kuin jotenkin mitenkään hirveän erikoisia ne mun kiinnostuksen kohteet. Ja puhutaan kapea-alaisista kiinnostuksen kohteista, mutta itse näkisin, että se on enemmänkin niin kuin syviä kuin kapeita useilla. Että ei se, siis kiinnostushan voi olla niin kuin joko sellaista, että sä oot vähän kaikesta kiinnostunut ja pikkasen niin kuin saat tietoa sieltä ja täältä, ja sellainen
tapa niin kuin kiinnostua asioista on erittäin hyvä, jos vaikka olet tällainen sosiaalinen ihminen ja harrastaa small talkia, niin on hyötyä tietää kaikista julkiksista vähän ja urheilusta vähän ja muista päivän polttavista asioista sieltä täältä pikkasen, niin pysyt hyvin mukana keskustelussa, mutta ehkä autistit on enemmän sellaisia, että jos ne kiinnostuu jostain asiasta, niin ne saattaa kiinnostua hyvin suppeasta asiasta, mutta siitä asiasta he voi kyllä sitten puhua vaikka kuinka syvällisesti ja itse asiassa monilla olisikin tällainen kova tarve löytää toisia ihmisiä, jotka kanssa pystyisi puhumaan niistä asioista kyllin syvällisesti, mutta valitettavasti tällaisia, no nykyään on tietysti harrastusryhmiä, joihin löytää helpommin, mutta ei niitä nyt välttämättä harrastajia liikaa ole, erityisesti jos ne menee sinne kovin sinne erikoisemmalle puolelle ne kiinnostuksen kohteet. No yksi hyöty tässä on kuva-aiheena, kun on tekstiaiheena itsenäistyminen ja identiteetin, voi pers, nyt mä itse mukaan. Joo, niin eli tässä on kuva-aiheena Tokiosta. Tuolla oli mun ensi koti, kun muutin tuolta vanhempieni luota 23-vuotiaana. Ja Ekkothan oli tässäkin niin kuin mukana, mun Japani kiinnostus. Mä oon aina halunnut Japaniin matkustaa ja pienestä pitäen ja joskus siellä edes käydä. Mutta sitten siinä parikymppisenä satuin tapaamaan tämän mun tulevan vaimoni, nyt jo tulevan ex-vaimoni tapasin ja hän oli siis japanilainen ja hänen kanssaan sain sitten kimmokkeen. Muutenhan mä olisin varmaan siellä kotona pysynyt varmaan 30-vuotiaaksi saakka, kun ei mulla ollut mitään silleen kiirettä lähteä sieltä vanhempien täyshoidosta pois ja tuli edulliseksi asua siellä ja muuta, mutta kummasti sitten heräsi tämä naismotivaatio sitten ja muutenkin kun oli tämä Japanin kiinnostus siinä, niin meni sitten yliopistoon ja siellä yliopistossa opiskelin pari vuotta japanin kieltä ja koin olevani sitten valmis sinne Japaniin muuttamaan ja sinne tosiaan menin ja siellä pari vuotta asuin ja opiskelin ja tällä tavalla erityiskiinnostuksen kohde veti mut toiselle puolelle maailmaa ja pois sieltä äidin soppapatojen äärestä. No tietysti hyötynä ekkoilusta on myöskin kaikenlainen tiedon hankinta ja oppiminen ja osaamisen kartuttaminen. Itsellä tuossa on osa mun Japani-aiheista kirjallisuuskokoelmaa, että tämäkin oli näitä mun päähänpiistoja aikoinaan, että mun pitää hankkia kaikki japanilaiset kirjat, mitä on suomeksi ikinä julkaistu ja onnistuin siinä hyvin, mutta siellä ne kirjat nyt vie tilaa, on siinä samassa huoneessa kyllä kuin missä näitte äsken tämä KISS-kokoelman olevan, että se on mun sellainen ekkoiluhuone. Mutta tieto on tosiaan karttunut noista ihan valtavasti, että monilla autisteilla varmastikin on sellaista tietoa, mitä ei opi kouluissa eikä muuallakaan, että se on vaan ainoa se, että sulla on se palo siihen asiaan ja ryhdyt vaan sitä tutkimaan ja tutkit, kunnes se on loppuun saakka kaluttu. Toivottavasti se aihe on sellainen, että siinä riittää sitä kaluamista. No kommentoi vaan. Mä että sitä voit tavallaan osata, että jos joku audis käyttää joku asiantuntija johonkin erityisosaan, että haluat Yle tai muualla kysyä tietoa, tietoa, että ne voit audissa käyttää erityisasiantuntijana tietyn osa-alueen ja tutkimus käyttää erityisasiantuntijana. Siis autistithan olisi varmaan tässä aivan huippuja ja on miettinyt myöskin, että tuollaisina poliittisina erityisavustajina, että esimerkiksi en tiedä sopisiko esimerkiksi kansanedustajan rooli kauhean monelle autistille, että jos sellainen verkostoituminen on vaikeaa ja parrasvaloissa patsastelu ei tunnu omalta, mutta just nämä voi olla nämä poliittiset erityisavustajat taas, jotka olisivat ihan fokusoituneet siihen johonkin tiettyyn aiheeseen ja toimisi siellä vähän niin kuin
vähän niin kuin harmaina eminensseinä siellä taustalla, niin voisi olla oikein sopiva rooli mun harmaa Eminem. Joo, ja sitten tietysti siitä on myöskin ekkoilusta voi olla se hyöty, että tapaat siellä ihmisiä ja pääset heidän kanssa tekemään yhtä sun toista, mitä ei ehkä normaalisti muuten tulisi tehtyä. Ja tässä on kuva esimerkiksi tuolta, tämä on Karibian risteilyltä, siellä oli sellainen Kiss Cruise, eli laivalle pakattiin 3000 maailman innokkainta Kiss-fania ja Kiss esiintyi siellä meille ja istuttiin porealtaassa ja nautittiin elämästä, että tuskinpa olisi, niin mä en ole mikään hirveä niin matkustaja, että esimerkiksi työmatkat vähän kammottaa mua ja muuta, mutta sitten taas kun on se niin kuin oma kiinnostuksen kohde siinä olemassa, niin sitten ei kyllä mitkään matkan rasitukset paina, että jotenkin se saa ne kaikki, mikä normaalisti stressaa ja kauhistuttaa hirveästi, ne saa jonnekin laitettua taka-alalle ja sitten on taas vaan fokus siinä yhdessä asiassa, eli kohta minä näen Gene Simmonsin lavalla ilmielävänä ja kaikki muu on sitten turhaa. Eikö sä piirtänyt jotain niitä Minnomunia, kun sä teet Kiss-hahmot? Joo, ja mä laitoin mun mummonkin 100-vuotiaan mummon piirtämään Kiss-maskeja pääsiäismuniin. Se oli hauskaa. Se muuten piirsi tosi taitavasti, en minäkään osannut niin hienoa. Ei Frehliä piirtää kuin mun mummo. Sä laitoit silloin faseen. Joo. Ja sitten tietysti se voi niin johtaa myös erilaiseen hyvän tekemiseen sen lisäksi, että ehkä löydät ystäviä ja voit löytää ammatinkin, mutta myöskin erilaisia harrastuksia. Ja tämä mun viimeisin harrastus on tämä roskankeruu, mistä mä oon innostunut, että tuossa laitoin tekoälyn piirtämään tällaisen kuvan, joka toi esittävinään minua itseäni, mutta tässä on tärkeää se, että tämä havainnollistaa sitä, kuinka paljon mä oon kerännyt roskaa nyt tämän 4-5 vuoden aikana, mitä mä oon niitä kerännyt. Eli justiinsa sain tuossa tänä syksynä 1500 kassillista täyteen. Tältä vuodelta on jo 500 ylitetty, eli siinä on yhteensä mä oon laskenut noin 45 kuutiota roskaa, jos yksi tollainen jäteauto, sinne mahtuu noin 20 kuutiota roskaa, niin voi sanoa, että tuollaiset kukkuraiset 2 jäteautollista on tässä nyt muutaman vuoden aikana sitä tuolta ympäristöstä kerännyt. Ympäristöä rumentamasta. No sepä se on hyvä kysymys, miksi ihmiset sellaista tekee. Mutta mä luulen, että kun autistisella drivilla lähtee niin jotain tekemään, niin siinä voi syntyä ihmeitä. Sitä vaan täytyy toivoa, että ne erityismielenkiinnon kohteet olisi jotain tällaisia niin kuin hyvän tekemistä enemmän kuin mitään vaikkapa pommien rakentelua, mutta niin, no jokainen löytää sen oman juttunsa. Okei, sitten mä vielä otan lopuksi tähän esimerkkejä näistä omista erityismielenkiinnon kohteista. Tuossa on minä 2-vuotiaana, hienot Reiman Enstex-haalarit päällä, ja siinä on mun mummo, ja tuossa on meidän kissa Igor, joka oli mun ensimmäinen kiinnostuksen kohde. Kuvasta voitte nähdä mun innostuneen ilmeen ja kädet, jotka räpyttää kovasti, kuten aina räpytti pienenä, kun mä jostain kovasti innostuin. Ja ehkä se kissa oli mun se ihan varsinainen ekko, mutta sen jälkeen tuli sitten dinosaurukset. Ja meidän kodin hyllystä löytyi tämä kirja Kai Petersenin Muinaiselämiä värikuvina. Ja samassa sarjassa oli myös Sienikirja. Ja ne molemmat oli mun niinku suosikkeja. Ja erityisesti mä tykkäsin niistä nimistä, koska dinosauruksilla on jylhiä nimiä, ei niinku Diplodocus ja Brontosaurus, Tyrannosaurus ja Archaeopteryx ja tällaisia, niin niissä nimissä on sellaista tiettyä magiaa. Siitä heti niistä nimestä huomaa, nämä ei ole mitään tavallisia eläimiä. Ne on niin kuin eläinten keisariluokassa nämä otukset. Niin. Ja näiden pitäisi kaiken järjen mukaan hallita maailmaa. Mutta ne eivät hallitse, ne on kadonneet jonnekin. Ja mua lapsena tämä kiehtoi kovasti jonnekin sinne 10-vuotiaaksi asti. Mä halusin olla kovasti paleontologia ja selvittää. Siihen aikaan ei nimittäin ollut vielä
tätäkään tietoa, että mihin oikeastaan, tämä ei ollut tätä asteroiditeoriaa, tai meteoriittiteoriaa, että se olisi tuhannut dinosaurukset, vaan pohdittiin ilmastonmuutosta ja kaikkia tällaisia juttuja, ja sen mä halusin ratkaista. Ja tässä on niin kysymyksen laitettu, että pitäisikö vanhempien opettajien tukea urahaaveita, vaikka ne tuntuisi kuinka oudolta, niin joo. Kyllä mun mielestä, koska mun mielestä siis mä kyseenalaistin itse peruskoulu joskus 6.-7. luokan vaiheessa, koska mun mielestä peruskoulu tasapäistää ihmisiä, siis niin kuin tuollainen tavallinen peruskoulu, koska siellä ei mun mielestä niin kuin ainakaan 90-luvulla, niin siellä ei tuettu sitä ihmisen luovuutta hirveästi. Joo, no ei 70-80-luvulla sen vertaa, että kun mä otin, että mä haluaisin olla paleontologi, otin puheeksi asian, niin siihen yleensä suhtauduttiin silleen, että mutta eihän Suomessa niitä dinosauruksia edes ole tai niiden fossiileita, mammutin fossiileita toki on, mutta ei semmoinen nisäkäs niin paleontologia niin paljon kiinnostanut, mutta se vähän niin kuin, mutta ei niin kuin, sellaista niin kuin näköalaa ei ollut, että olisi ollut mahdollista, että mä olisin mennyt jonnekin ulkomaille opiskelemaan ja siellä tehnyt urani. Joo. Sanoo vielä lekkoista. Niin siis ekkojahan on monenlaisia. Että voi olla monta ekkoa. Sitten ekkoja on monenlaisia. On niitä ekkoja, jotka on enemmän sellaisia älyllisiä. Sitten niitä ekkoja, jotka on enemmän niinku sellaisia, että niinku, mitkä liittyy enemmän niinku tunteisiin. Vaikka mähän on hyvin kiinnostunut vaikka tietyistä, vaikka politiikasta. Jos siis on tunteisiin, mutta liittyy myöskin sinne älyyn. Siis vaikka mun kirjoitus, niin en mä tiedä kirjoista oikeasti mitään, en mä tiedä edes luonnon nimeä. Että samalla niin kuin mä vaan keräilen vaan, koska ne tuntuu hyviltä käsissä. Ja koska mä uskon, että niissä on jotain voimaa, niin kuin nuo hiipulit sanoo. Niin että niin voi olla monta hyvin erilaista erityismielenkiintoista kohteita samaan aikaan. Joo. Ja mulla voi olla niinku, no mulla on usein niinku aika kokonaisvaltaisia, että siihen sisältyy sekä sitä tunnepuolta, että tiedollista puolta, että sosiaalistakin puolta usein. Joo. Minusta semmoista yleistä tietoa on vuosikymmeniä, että autosti tykkäisi nimenomaan dinosauruksista, että onko se sinusta lähtöisin tämä mielikuva vai miksi kaikista? Minä en ole se tavallinen autisti, joka dinosaurus tykkäsi vaan. Yksi psykoanalyytikko mulle tuosta kertoi ihan mielenkiintoisen jutun, mutta mä en siihen usko, niin mä en tiedä, pittikö mistä tässä edes kertoa. Joo. No, minäkin olen tykännyt dinosauruksista. No niin, joo. No. Ja sitten sen lisäksi on niinku aikanaan 80-luvulla niinku auton näitä rekisterinumeroita ja merkkejä siinä, ja sitten oli näitä eläimiä kerästä ämpäriin siinä kaikkia hyönteitä ja muuta keskenään siellä. Ja sen jälkeen se muuttui, oli 80-luvulla, niin oli eläimet, sitten 90-luvulla sitten muuttui historia. Joo. Hei, mennäänkö tämä läpi, niin ehditään, niin otetaan ne kysymykset sitten sen jälkeen lopuksi. Joo, niin ei, kun tämä oli vasta minä raapaisin minun ekkohistoriaani. Meidän voisi tästä puhua vaikka 3 tuntia, mutta mä yritän nyt vetää läpi nopeasti. Eikä Japanin kulttuurissa tuli niiden dinosaurusten jälkeen. Noin 10-vuotias kun mä olin, niin tuli sellainen Shogun-niminen TV-sarja telkkarista. Ehkä jotkut ikatoverini sattuu sen muistamaankin. Se oli tähän James Clavellin kirjaan perustuva sarja, jossa tällainen luotsi eurooppalainen tuonne Japaniin eksyy ja siellä Japanin hovissa ja shogunaatissa sitten siellä seikkailee se muuhun teki suuren vaikutuksen ja aloitin harrastamaan jousiammuntaa siinä sitten ja Japanin kiinnostus kasvoi siinä sitten muutenkin ja tosiaan se sitten, kuten tuossa aiemmin kerroin, niin 23-vuotiaana mun toiveet täyttyi ja pääsin sinne Japaniin sitten muuttamaan ja opiskelemaan. Siinä tuossa kuvassa olen minä ja se kuvassa ei ole kanssani, ei ole ex-vaimoni, vaan on hänen enonsa, joka oli kokki. Ja olin siellä, välillä pääsin sinne ravintolaan hänen kanssa kokkailemaan sitten muun muassa tuollaisia herkullisia meren eläväraameneita.
Ja mitä mä siellä Japanissa varsinaisesti tein, niin mä opiskelin sellaista kuin Morita-terapiaa siellä. Sitä paikallisessa lääketieteellisessä tiedekunnassa oli tuollainen klinikka siellä pihalla ja se oli aika kiva sellainen psykoterapian muoto, joka perustuu aika paljon niin kuin sellaiseen niin kuin tekemiseen ja luonnossa olemiseen. Siellä oli omat puutarhat, missä potilaat siellä kuopsutteli ja kuten kuvasta huomaatte, niin japanilaisen tapaan, niin siellä ei potilaat ei ole sairaalassa silleen passattavana ja palveltavana, vaan heitä niin kuin osallistetaan paljon, että he osallistuu ruoan valmistukseen, ruoan kattamiseen, puutarhassa niitä kasveja, mistä tehdään sitä ruokaa, niin kasvatetaan ja sinne ajatellaan, että se koko niin kuin se kasvuprosessin ja miten niin kuin se joku siitakesieni vaikka sieltä niin pölkystä lautaselle päätyy ja ihmisten mahaan, niin se on sinällään tervehdyttävä se prosessi niin kuin siinä seurata. Mä olen itse niin kuin aasialaisen näkökulman kannattaja kyllä, mitä tulee tällaiseen polikliiniseen hoitoon. Ja sitten vielä tämä panitus, eli se alkoi mulla 12-vuotiaana. Tuossa mä oon ruotsalaisten KISS-fanien kanssa pyörimässä Tukholmassa. Ollaan menossa KISSin konserttiin stadionille. Ja tosiaan monta kertaa, 19 kertaa vissiin KISSin nähnyt livenä ja päässyt heitä tapaamaan. Ja tuossa yläkuvassa siellä mä oon 12-vuotiaana tuossa vasemmanpuoleisena menossa mun elämäni ensimmäiseen KISSin konserttiin Helsingin jäähalliin. Ollaan tehty hieno tollainen fanilakana sinne ja muuta. Ja sitten tässä alimmassa kuvassa taas on tuossa sitten KISS Cruisella KISSin henkilöiden kanssa tai soittajien kanssa päästiin samaan kuvaan poseeraamaan kaveriporukan kanssa. Eikö joku noista KISSin tyyppeistä kuollut? Joo, ei kukaan näistä, mutta se yksi alkuperäisiä senistä kuoli. Ja sitten tämä mun viimeinen kiinnostuksen kohde, joka tässä mulla heräsi sitten muutama vuosi sitten, niin on taas sitten roskankeruu. Se tuli vähän mulle taas, no mulla on aina kriisivuosi, mutta oli taas yksi kriisivuosi, vuosi 2021 ja muutenkin pänni se koko niin kuin korona-aika siinä ja niitä maskeja oli joka puolella puskissa, kuolemankuvia ja kertakäyttöhanskoja ja kaiken maailman nenäliinoja ja muuta skeidaa. Aluksi mä suhtauduin sillä tavalla, niin kuin suomalaiset tyypillisesti suhtautuu tällaiseen ympäristön roskasuuteen, eli valitin asiasta kaupunginosa Facebook-ryhmässä. No sehän ei auta yhtään mihinkään. Tietysti pisti myös kaupungille, Staralle palautetta, mutta ne on hitaita reagoimaan. Sitten mä ajattelin, että ei jumalauta, että minä ryhdyn anarkistiksi, että siivoan itse. Ja mä ryhdyin vaan keräämään niitä ja keräsin, ja sitten mä oon tuonne Vuosaaren Facebook-ryhmään laittanut tämän tyyppisiä kuvia, missä mä löydän jonkun hirveän roskakohteen, niin kuin tuo esimerkiksi tuolta Merirastelan Ostarin takapihalla on tuollainen sekajätesäiliö, mihin jatkuvasti nämä lähiseudun yrittäjät vie sinne niin kuin biojätteitä ja muuta siihen pihalle, ja linnut ne sitten siitä levittää ympäriinsä, ja niin mä siellä välillä käyn niitä roskia siellä sitten siivoilemassa pois, ja tuossa on niitä taas sitä niin kuin ihmisen idioottimaisuutta nähtävillä. Jotkut jättää jätehuoneen, tuolla on tuossa, siellä on jätehuoneen eteen jätetty roska, ei ole vietetty viedä sinne sisälle saakka, jätetty vaan siihen pihalle, no äkkiähän linnut ja rotat ne siitä levittelee ympäriinsä. Huumeruiskuja löytyy vaikka kuinka ja paljon tuolta puskista, ja sitten nämä on viimeisin vitsaus, ilokaasusäiliöt, joita on nyt parin vuoden aikana löytynyt, ja ne vaan niiden koko kasvaa kaiken aikaa. Ja tosiaan rannoilla valitettavasti kesäisin, kun ihmiset menee grillaamaan, niin välillä se jälki on tällaista, että sinne on näköjään saatu ostoskärryjä myöten niin kuin kaikki sinne rannalle kyllä tuotua, mutta mitään ei ole sieltä saatu pois, vaan kaikki on jäänyt sinne sitten levälleen. Eli kun katsotte näitä kuvia, niin ei se ole mikään ihme, että niitä 500 kassillista tulee täyteen vuodessa tuosta noin vaan. No, mutta
tässä loppukaneettina, että mikä on mulla ollut ekkojen merkitys, niin ennen kaikkea ne on rikastuttanut mun arkipäivää suuresti. Muuten voisi olla, että olisi ollut meikäläisellä, kun ei liikaa niitä kavereita ole tai liikaa ollut siellä työelämässä tai opinnoissa mukana, niin ilman ekkoja niin olisi ollut aika tappavan tylsää kyllä tämä elämä. Mulle ne on tuottanut elämään sellaista merkillisyyttä ja merkityksellisyyttä tehokkaammin kuin mitkään terapiat tai muut konstit, että kun on pää ollut hajoamassa, niin on aina saanut ekkoista jotakin sitä tukea ja turvaa ja rutiinia elämään ja niitä hyviä ja kannattelevia kokemuksia kaiken muun skeidan vastapainoksi. Eli toiveeni on, että ekkoilkaa ja antakaa muiden ekkoilla. Kyllä. Kiitoksia. Joo. Miten on sitten, kun ekko menee tavallaan, jos on sellainen ekko, joka ei ehkä ole ihan terveellinen, niin kuin vaikka nettipelaaminen, vaikka ei käytetä rahaa, mitä sitten jos ekko menee yli? Koska mä vaikka huomaan, että mä oon niin paljon siis siinä kännykällä siis skippossa, vaikka mä en käytä siihen melkein koskaan rahaa, että siinä voi mennä mun harrasta vapaa, että siinä on meillä tuntejakin, että niin kuin just huomaa yhtäkkiä, että olen nyt mennyt 2 tuntia, mä oon vaan pelaillut. Mä en muista ollenkaan, että mä oon katsonut telkkarista, mä oon vaan pelaillut. Että voiko ekko myöskin olla huono asia, jos niinku se on niinku sellainen, että niinku just, että niinku se vaikka aiheuttaa vaikka fyysisiä oireita, niinku vaikka se, että silmät väsyy, kun koko ajan katsoo sitä vilkkuvaa kännykkää ja niin poispäin. No en mä tiedä, mun mielestä pitää ensisijaisesti kysyä, että miltä se aika on sitten pois. Jos sä vaikka pelaat 5 tuntia, niin mihin sä olisit käyttänyt sen 5 tuntia muuten, jos sä et olisi pelannut. Jos sä olisit käyttänyt sen 5 tuntia vaikkapa katsomalla telkkaria, niin olisiko se ollut yhtään sen parempi. Jos sä olisit käyttänyt sen 5 tuntia vaikkapa imppaamalla liimaa lähimetsässä, niin sitten se olisi ollut huonompi. Eli mun mielestä aina niin kuin kannattaa miettiä sitä, mihin vertaa. Mutta tietysti noi, että jos pelaa paljon, niin totta kai siinä voi silmät rasittua ja niin kuin voi kunto huonontua, jos ei ikinä lähde sieltä kotisohvalta mihinkään. Niin, en mä tiedä. Mutta niitähän ei oikein voi, että se on minusta vähän tyhmä neuvo, niin kuin sanoa, että etsit itsellesi jonkun terveellisemmän harrastuksen. Mutta kun pointti on, että mulla ei ainakaan, mä ole ikinä elämässäni, mä en ole kertaakaan etsinyt itselleni harrastusta. Se harrastus on aina löytänyt minut. Ja se tulee jostain tuolta niin ihan niin kuin puskista. Et yhtenä päivänä mä en ole kiinnostunut ollenkaan vaikkapa jostain Ruijan suomalaisista. Ja sitten yhtäkkiä mä luen sen niin kuin sanan, joku niin kuin just vaikka Ruijan suomalaista. Mikä ihme Ruija? Sitten mä tutkin Wikipediasta, aha, tällainen. Ja yhtäkkiä niin kuin se onkin sitten menoa. Ja tällä tavalla jotkut... Universumista se on universumin lahja sinulle se. Niin on. Mä oon nimenomaan tätä mieltä. Kiitos Janne. Mun täytyy valitettavasti toimia aikapoliisina. Olisiko siellä ollut joku nopea kysymys tai kommentti? Ei oikeastaan se tähän liittyen, kun mulla itsellä ollut ekkoja kanssa ja rahassa paljon on vieläkin. Niin tapahtuu sillä, että mä yhtäkkiä mietin, mitä mä teen mun ajalla, mun rahalla, sun muuta. Ja se tuntuu, että se ei ole merkitsevää. Mutta sitten tässä oli just hyvä esimerkki, kun Jannella on esimerkiksi se ekko roskien keräämisellä, niin se on hyvä, jos sen pystyy tähdätä sellaisen, että se antaa merkillisyyttä. Ja mä huomaan sen sillä, että se ekko on koko ajan minussa. Se on vaan, että millain mä käytän, mihin mä suunnan sen energiaa ja ajan. Ja jos mä tykkään, että sitä mitä mä teen ei anna mulle jotain, mun pitäisi ehkä kehittää toinen ekko. Joo, mutta totta, että se on se palava tarve on jossain sisällä, se vaan löytää sen oikean kanavansa, kun se oikea hetki on.